Shoreline. Deppolojiin 8 sekuntia. Nyt se Lasse soittaa. Vittu. Katsotaan mihin me spavitataan, niin me voidaan odottaa hetki. Mä yritin soittaa sitä äsken takaisin, kun mä, ennen kuin mä menin suihkuun. Ja. Moro. Ei täs mitään kummempi. Himassa kipeänä pelailemassa. Ei, mä kävin testas, mutta ei ollut korona. Joo. Kyllä varmaan tos ensi viikolla vois. Joo. Joo. Siellähän mä. Joo, toukokuussa oli pari viikkoa lomaa. Juu, kyllä tässä on. Joo, anna mä. Päivää, päivää. Joo. Semmot pientä. Joo, mikä bemari se on? Joo. Onko se tota, mikä joku E90 on? Aa, se on senkin verran tuore sit. Joo. Tää downpipe vaihtaa, ihan vakio downpipe laittaa. Joo. Joo, kyllä se onnistuu. Tota, mä en nyt, vittu, mulla on varmaan ensi viikko on aika duunia ja tota, lapset mun luona. Mut tota, ei ensi viikko, mut sitä seuraavaa viikkoa. Mulla on lapset vaan yhden yön, niin mä luulen, että silloin pois. Joo, joo. Joo. Joo, mun täytyy katsoa tos mun töitä just silloin, mut. Mä voitais tehdä niin, että jos jos Lasse antaa sulle mun numeron, niin pistä vaikka mulle viestiä tai soittele sit, kun sä tiedät, että sulla on osat ja tolleen, niin sitten tää joku päivä ihan lukkoo sit. Et jos semmonen sopii vai. Joo. Joo, okei. Joo, varo. No niin, joo. Vittu. Jää vielä antoi kaverille ja piti puhua sen kanssa. Tässä on vielä toinen. Tapaisin sen yhden. Todennäköisesti. Ammuin yhtä, se juoksi tuonne toiselle puolelle. Mutta täällä on vielä toinen. Joo. Mä oon vähän pidemmän maastaa tähtää. Mä en tiedä mitä tähdän, mä viitin puhua. Näetkö mihin se meni, se äijä? Sinne päin se juoksi. Joo, täällä ne on jossain. Ei kuollu vissiin kumpikaan. Joo. Mun pitäis varmaan... Mä menen hetkessä vähän alas tähän. Mä lataan tippaa täältä. Mä tuun sisään.
Missä sisällä? Ei mitään enää, toinen kuoli ainakin. Mä en tiedä kuoliks se toinen. Hei, mä kuulen huutaa nyt. Joo. Selän taka! Oi, vittu! Saiks se? Sori, mä lataan limpasta. Ei, se tappaa mut ihan just. Mä otan vittu vani sisällä. Missä se on? Se on tää vani ulkopuolella, mä oon vittu... I'm hit. Takasinpäin, täältä. Mä oon tossa. Mä oon täällä vanin sisällä täällä mua. Joo, mä tapasin. Saitsä sä? Okei, okay, mä rupeen hiilaan nyt. Mitä herättää se sieltäkin? Ui saatana vittu. Molemmat kädet paskana. Frakturen mä saan kyllä, mulla on splintti mukana. Mä saan sen hoidettua, mut mä en saa pois nollasta noit vittu. Mulla on CMS-kitti. Mut mennään ensin tonne saarelle piiloon. Ja sä voit löytää sieltä itsellesi kanssa CMS-kittiä myös. Joo. Mä makaan tässä. Mä voin katsoa noin äijät kans, niilläkin voi olla. Joo, kuultava. Tässä ei tässä kohtaa kyllä ole ikinä pelaajia, ellei ne nyt tuu tän ampumisen perässä. Joo, tällainen näkää piistä. Ammuit sä? En. Ne ampuu siellä kylässä. Ei ne tähän tuu. TT-pistooli. Täällä on yksi bandage. Tässä en nyt mukaan. Sama kypärä kuin mun. Mä heitän bagi. Ei ollut hiilauskamoja täällä. Luuttaisit tätä toista vielä? En, luuttava. Mä tuun sinne. Se kuoli ainakin tänne päin sitten. Oot sä siellä bunkkerin huudella? En. Siellä jossain se ruumissa, näetkö se? Siellä edes suoraan. Tuolla, alhaalla. Mä menen tänne bussiin. Joo. Mitäs täällä olis? Otin totta haulika. Sillä oli tommonen perus 133. Joo. Tässä aseessa menee paljon luonteen, pitäis ottaa paljon enemmän mukaan. Joo. Vittu sä sait mut pelastettua, mä olin ihan varma. Mä katsoin, että ajan siellä ambulanssissa sille, mitä vittu. Mä oon ihan varma, mä kuolen vittu. Onneksi sillä oli vaan joku TT-pistoa. Okei, okay. Mennään johonkin. Tänne. Kädet heilu ihan vittuusti, kun on paskana. Okay. Mä oon ampuminen hankala. Onks tuo toiseen puolelle, tai merta alla joku tuo? Joo, siellä kato luutti. Sitä mä sulle yritän hoitaa ensin. Jos sä et sais noita morfiina. Jos kävi. No. Tää pitää varmaan olla sun vihikää täällä. Kokeilla. Vittu, mistä se meni tarvitaan? Siellä voi olla kolmes kävi. Mä luulen, että siellä on vaan tää yks. Sä voit luuttaa se sit taas. Menit sä sinne alas? Joo, mä oon täällä täällä paikassa. Se ruumissa tässä jossain. Tuolla. Tossa. Makaa siihen viereen. Joo, ehdottomasti makaa. Tuolta näkee, kato tuolta toiselta puolelta saarta. Joskus tänne kato tähtäällä vähän. Joo. Kerran aikaisemminkin pelasin Tarkovia tälleen seisauteen, niin siinä tulee vähän erilainen semmonen, tiedätkö sä oot semmosessa ryhdikkäämmässä asennossa, niin sitä ainakin kattoo tarkemmin. Tällä se MP153, mutta se on vaan 4 kudin ja tää on 6 kudin, niin kyllä mä pidän taso taskulampu. No molemmat taskulampu, hei! Mä anistallasin se taskulampu koko härveli. Noniin. Siinä on kaikki ne 3 osaa, mitä tarvii, että saa olla. Menit sä mihin? Mä oon tässä pikkuhetkellisen. Noin tyhjiä nää viton medpackit. Täällä tuu minä tässä. No mä tuun sinne. Joo. Täällä on lootattu aselaatikko. Joo, se on mä lootannut. Joo. Tossa on toi CMS-kitti, mitä voit sitä käyttää.
saatan. Käde korjattu. Onko sulla muuta paskana kuin se yksi? Molemmat kädet. Jaa, korjaa rahas. Mä en tästä reppua vielä. No, 77. Ja. Mitko se Lasse saittaa uudestaan? Vastaava. Moro. Joo, mä sanoin silleen, että ottaa sulut numeron, niin... Saat ottaa... Sä sanoit, että se menee jonkun aikaa vessaan ne osat, niin... Täytyy lähempänä sit sopii päivämäärästä. Joo. Lada, niin joo. Sä... Mä en oo nähnyt sitä eikin, mutta Faija puhui itseasiassa siitä, se oli nähnyt. Joo. Joo, joo, kyllä se on. Joo, Fajekeli on kun Lada ostanut nyt. Joo. Ponni 500 farkku. Olikaan se kanttila. Mä en kerkenyt paljon näkee. Kyllä se mulle taas avaimeen jo toi, mutta... Joo. Joo. Joo, all right. Joo. Joo, kyllä tässä voisi heti kun terveeksi tulee taas. Katsotaan joku ilta. Joo. Siellähän me ollaan yleensä. Joo, samoin. Joo. Oh, moro. No niin, joo. Joo, nyt on kaikki sillä aika hyvä. No joo, aika helvetin hyvä kaikki. Joo, eikä löydetty morfiiniin. Carpack meni nyt kokonaan, mutta ei se haittaa. Mitä? No hengis. Onks tuo talos mitään? Mä luuttaisin se, ei ole. Tuo iso talo. Joo. Sä oot tullu hätänyt perikään. Mä pelaan tätä niin paljon, just kun mä pelaan yksin. Mä katsois nää duffelbagit tästä jo varmasti. Ei missä? Täällä. Aa, ei, ne on niitä medpackkejä. Niissä oli sitä morfiinia, mutta ei niissä ollut mitään, ne oli tyhjiä. Joo. No mä katsoin, ne oli vaan molemmat avattuja. Joo. Menit sä takasin päin jo? Joo, tässä. Siin, joo. Alright. Mä semmonen, että kaikki varmasti kuulee. Tuntuu. Tää väsyy just kun on kestänyt kaukeen. Tää on sit kans semmonen suht sniper haven. Tää mappi. Joo. Mä katon sit tässä mulle teekannu. Joo. Mä teen varmaan muuta. Mitä tietokoneen osissa tai hartia? Circuit board. Se semmonen... Jolla joku circuit board on. Tiedä vaan, jos tulee vasta. Ja sitten koordi. Ja johto. Täälläpäin aikasemmin ammuskeltiin, mutta mä en tiedä, onko täällä scavbossi. En mä usko. Tää on luotattu tämmöstä. Vittu, kukaan ei ikin luuttaa tätä. Tää on luotattu. Tää on duffelbagi katsottu. Jaa. On sekin avattu jo.
sitä ylhäällä olevaa katsottu. Ah, katsotaan joku muukin tietää. Mä oon yleensä ihan sama missä kohtaa peli, mutta kuka ei koskaan käynyt. Joo. Voi olla, että tuolla, ja tuolla varmaan vielä joku pelaaja tuo kaapinen, mutta kyllä me sinne mennään silti. Tosi ylhää. Joo. Ei tää talo, mutta siinä seuraavassa on semmonen piha ja kaikkea. Täällä voi myös olla scab boss. Toivottavasti ei. Mä haluaisi kuolla nyt. Missä se oli muuten se questimestari? Se tulee tuon myöhemmin. Me ollaan niinku ihan väärää puolella koko questi. Joo. Minne sä menit? Mä en näe. Mä oon täältä alolla. Tää on omakotitalo. Omakotitalo tuo kaukana. Tai tuo missä niitä, missä on tää iso piha ja kai. Joo, tuossa sisällä. Mä kuulen sut. No mä juoksen tälleen tää pihan. Joo, tässä. Joo. Täällä voisi olla äijä. Hei. Mene sä edes, mulla on äsken. Joo, sitä mä sitten lähden. Tää mennä lisää ja täällä ihan oppimaan. Sitä safe on lootattu. Mä luulen, että ne kaikki on lootattu. Joo, täällä on lootattu kaikki. Katsotaan tuosta tietokoneesta, onko siinä sulle sitä circuit boardia? Missä sä näet tietokone? On se yläkerras? Kuva huoneessa. No fan wires DVD. No mä voin ottaa ne kaikki vaan tonne bagiin. En oikein luutanut vielä mitään meinaa. Kaapin pystyy avaamaan. Sillä et siellä niinku luuttais, vaan se pystyy vaan avaamaan. Joo. Täällä ei varmaan mitään lääkekaappia. Okei. Okay. Alright. Sitten mennään seuraava talo. Ja toivotaan, että se on lukos. Jostain kumman syystä jengillä ei ole monesti avaimia, mutta jos joku on näin paljon luutanut, niin mä luulen, että sillä on kyllä avaimet siihen. Oi vittu satana. Täs pitää olla tosi tarkkana. Mä käyn tuon ruffelin kattoo tuota. Jaa. Pittisiköhän mä sprinttaan. Mä en käy seisoo tähän keskelle pihaan. Älä siihen keskelle missä, niin mä siihen jää. Se olis kävi. Hei! Täs kävi sisään. Tai sit se on jossain se pihalla. Tulee jo pihalla. Mä oon liian lähitaistelu nyt mulle. Lukos, jes. Se saattaa olla siellä sisällä, kuuluu tosi selvästi. Laita ovi kiinni, sit sama. Ja tää ovi kans. Se näki meidät, mutta se haittaa sitä. Kyllä on nyt tulos. Siellä on tietokone siellä avonaisessa huoneessa, vasemmalla. Mä luuttaan nää kaksi safeä, jos täällä olisi paska. Epäilen, ettei jää, ei jää, ainakaan tässä. Tyhjä toi tietokone. Siinä voi avata ne luukut kans. Avaan. Kävit sä tässä huoneessa? Joo. Kävit? Joo. Seiffi. Oliks siellä mitään? Ei. Ihan joku tonne saatana. Sitten meidän pitäis mennä takas metsään hengaille. Tossa on meidän juttu. Joo. Tässä sit jossain se kävi huudet. Joo, katsotaan tästä. Se on tossa oikeudessa. Kuulostais se. Kävi se tässä huoneessa. Ei siellä oo mun mielestä mitään, ellei siinä tullu uutta luuttia. Tänään on ihan tyhjä. Paska huone.
Okei, eli... Peräs vaan, me juostaan tää pois. Joo. Katsotaan itseasiassa käy vielä. Tossa. Ui, vittu, se ampui mut haulikolla melkein paskaks säätänä. Oikein. Joo. Juoksi karkuun vielä. Miten helvetissä ampui mut melkein kuoliaks? Mä menen tänne taloon hiilaan. Niin se meni? Menikään se tosta pitu aidasta. Mä luulen, että ei, se meni siitä aidasta. Satu juoksekaan sinne sun perään. Satu sisään. Joo. Mä vikkiin perässä. Mä hiilaan vaan joo. Ihan vitu randoms kävi. Vittu mä en tajunnut haulikas kävi. Jos ei mulla olisi ollut visiiriä, mä olisin äsken kuollut. Koska mulla kopsahti, tiiäksä, visori. Joo. No. Kuuluu se hyvä, hyvä, mä en mennyt edellä, mä olisin ollut siitä mitään. Mm. Kaksi. Vittu, mä oon siistää näissä kävyt oikeesti. Onks ne kavereet? Heitää 360 no scope headshot. Mä oon perässä sieltä. Tossa. Tossa. Ammu ikkunan läpi. Purkkas äsken, vittas meni jemma. Eiku tossa! Saatana! Et kai kuolla. En. Se osu muhu. Se on tossa, mistä missä oot. Se puoli. Siellä. Se ikkuna. Se on siitä läpi. Kuoli. Kuoliko? Kuoli. Saatana mulkko. Ei se onneks muhu paljon damagea tehny, mut vittu se osu. Siis mä en tajunnut, että vittu käveen. Vähän sairaan. Aa niin, mä en vastaa ulos. Pakko mennä mä juoksen luuttaamaan sitä. No. Muista mennä sit maihin sieltä takana tai sitä ei kulmaa. No. Ottaaks täällä mitään? Luodit saatavilla tässä pelissä. Ei täällä oikein mitään vittu. Ihan käy, mutta sillä on toi parempi haulikko. Se on nyt niinku kuudes loti. Joo. Ja niin, että mä otan toh... tosta haulikosta kaskulamppusysteemi itselleni ja haulikon pitää tätä totta musta haulikotila. Hieno. Joo. Niin mitä mä huutelen, että ei mulla ole asetta vittu lähitaistelu. Mulla on haulikko, saatana. Mä olen tyhmä. Oot sä missä kohon? Tähän mennään mä tuulas. Joo, mä oon tässä. Mihin suuntaan me mennään? Tänne. Tässä ei vaan kannata hirveä kauan olla. Ois tuolla olla medipäkkejä siellä ambulanssi. Voi siellä jotain pientä olla, niin mä jätän tai vielä. Mä tuun perässä, mä en kattonut. Kun en mä tohon voi sniputtaa niin helposti. Snipun nyt täällä. Älä ikinä muuten mene tohon kentälle. Onks se suicide? Oh, se on suicide field, siellä on miina. Se kuolee, niin kun sä räjähdät. Se aina välillä kuulee, tosi harva, mutta joskus kuulee, kun yhtäkkiä räjähtää ihan saatanasti, sit sä tiedät, että ja, joku meni sinne kentälle. Hei, miksi tää sumenee tää mun äijä kuva? Sun jano, nälkä. Nälkä ja jano, molemmat. Mä en oo löytänyt ruokaa, vittu. Hei, tuu tänne, niin mennään puskaa piiloon ja sit sä saat... Mä en saa stamina enää. Mihin sä menit? Aota, voidaan kuunnella sua. Menit sä vasemmalla vai oikein? Menit sä aina ylöspäin vai alaspäin? Alaspäin. Täällä. Mä näen sut. Mä en näe sua vielä. Vasemmalla. Yes. Siin. Mennään johonkin tietysti jemmaa. Sinne. Mä en pysty sprinttaa allekaan. Joo. Mä katon vähän jotain paikkaa, että missä ei ehkä tulisi pelaaja heti vastaan.
Lähetä tähän hommaan. Toi vesipullo, niin älä käytä use all, vaan käytä silleen sen MR ja sä voit käyttää. Niin käytä, jos sulla on vettä tosi vähän, niin käytä vaikka 40. Joo, mulla on 4. Käytän 40, katsotaan. Mun mielestä sen pitäis täyttää. Mitäs toi ruoka? Sen sä syöt kokonaan, se antaa 70. Ruoka. Ja use ja 40. Mä sanoin sulle ennen matsia, muistaaksä, että täytyy löytää ruokaa jostain, mä unohdin sen ja... Mitä? Mikä mä alkoi vittu? Mä en asti, jos et sais sanoa, mä en asti tajunnut, että mikä oli niinku häätä. Sait sä tarpeeksi? Joo. Joo, 98 tuli toi. Oli just hyvä se merkki. Joo. Nyt on taas äijä hengi. Vittu kuolit johonkin janoon tai nälkään. Joo. Jos sä kuolet janoon, niin sä et saa sun insure. Eikö? Ei. Siitä tulee missing in action tai jotain tommoista. Silloin sä et saa. Se on sama, jos sun timeri loppuu tästä. Niin. Noniin, nyt me mennään sinne single vaikka. Vetään mapi PvP-mesta. Alkaa tulla pimeä. Mä tulin niinku täältä. Hei! Skävee! Kaks! Skävee. Ja vittu taas haulikko skävee. Toinen kuoli. Tai matkua. Ja mä oon matkua. Joo. Kyllä. Jolla oli joku armori. Mä voisin katsoa täältä. Mutta... Olisiko siinä? Okei. 3M. Ei sillä oikein, no meni hajalle kato se armori, kun ammuin. Hyvä, sillä oli hiili. Hei, täällä on vittu hyvä. Mä otan to rigi. Sillä on toi MK3. Duffle bagi, niinku backpacki. Se on pienempi kuin muu. Vittu kai saattaa aset mukaan. Ei saa vaan AKS-74. Mä otan sen kypärän läpi. Messi. Joo. Oliks tää toisella mitään jännää? Ei. Mä heitin maahan sen skyvestiä ja paskaa. Joo. Mihin suuntaan sä menit? Mä makaan tässä. Vittu mä en oikeesti tässä pelissä näe mitään ihan oikeesti. No ihme, mä nää spottasin kuitenkin. Ja. Me molemmat juostiin niistä päinkin vielä sillä tavalla. Ei, mutta täytyy loppu kudi. Täytyy lataa saata. Onneksi huomasin nyt tän käsit taisteluvit. Saikohan mä toisen noista tapoista? Sait. Mä tapoin mä toisen. Joo. Mä ammuin kyllä ihan pitun monta kertaa sitä, mutta siinä meni armorit paskaksi. Mennä sit siitä armorista mitä hyötyä. Joo, ei. Mulla oli oma armori. Onks se perässä? Menit sen ylös vaan alas? Toispäin. Tätä resorttiin pääsee näet toi ylhäältä, missä talo. Tää on toi iso talo. Joo. Tässä on joku... Joka on mä sun lähellä. Oot. Joo, hei, oota. Mä näin sut. Sä menit niinku enemmän oikeelle. Okei. Okay. Tänne tätä kautta. Tää tulee pimeä. Mulla tulee haulikot backlight. Älä käy. Jee. Hei, vittu salikaa täällä. Nyt toivotaan, ettei täällä hirveesti enää pelaajia. Tää ainakaan mitään hyviä pelaajia. Aikaa vielä. Tässä vielä pari. Tuo juoksee joku edes. Niin juokse. Skävi. Se meni. Mä vaihan muuten haulikkoon nyt. I'm hurt!
ei vittu. Vittu sop. Asuit sinä. Mä tässä pikkukopis. Joo. Mä mistä se kattoi nyt se paljon luoteen? Altteet. Aina äskeltä, joo. On mul täys. Mihin se kävi meni? Niin, ei se tullut tää tie yli. Mä kattelin meinaa tänne. No, juosta ohi. Mua ei kiinnosti, missä se on. Mennään, kun me nähdään se. Tää mä haluan olla täällä hirveästi. Vittu. Kometaan kovaa. Se oli varmaan se skäli just. Osuuks se suu? Ei. Messä, hei, toi satelliitti on se mitä sä tarvit, ota nyt se ensi. Aina se skäli on, mä voin yrittää ampua. Pastani, da otam satiem jobudal! Valit na rivo! Tarvi mun tehdä mitään, ei. Tässä tuli jo suppa. Saiks se? Suptaaks kompliittu. No hyvä. Jotakki tän laatikon tästä. Vittu kun tonne alas ei näe yhtään mitään. Nyt sä voit yrittää haulikolla paikantaa kyllä sen. Sitten kun sillä on haulikko, niin ei viitti sitäkään hirveästi kattella, tiedätkö sinne. Sä voit yrittää nopea flashlightin vilkasta, jos sä näet missä kohtaa se on siellä alhaalla. Älä liiku hirveästi. Pakko mä en ole sitä alas. Toivotaan, että ei kuolle. Kato, ettei saa siihen heti nurkaan. On se siinä nurkaan. Tossa se on, mä näen se. Mistä? Mä en näe yhtä. Mä tapaan se. Okei. Okay. Mä näen yhtä. Se on viturmassa aika. Se on lompakka. Se on. Mihin se meni? Makaan tässä maassa. Se ruumiin vieressä. Mä en nähnyt edes, missä se vihollinen oli. No, mä kuulen sut nyt. Joo, mä makan tässä. Oliks se mitään hauskaa? Ei. Paskaa. Mitä me sitten? Sitten on seuraava signaali. Josta pois, tuu tänne. Jop. Mä edelleenkään en halua olla, tai jos. Mä luulen kyllä, että joku pelaaja olisi jo tullut, jos se olisi halunnut. Jotenkin siistiä, kun vaihtuu niinku valoisuus kesken matsiinkin sillä. Se menee silleen. Hienosti niinku tehty. Jep. Mä vaihdan taas SKS. Lammista oli äkkiä, mä näen sinne suuntaan, että mä näen sitä vasemmalta. Mä haluan katsoa tyduppeli, että siellä voi taas olla se teepanna. Vittu mä jotain tämmönen questi, tai jotain tommoista harvinaista. Jep, mut se vaan sit jos sit kun se tulee, niin sit se tulee. Mut se on kans se, että mun pitäis extractaakin sen kanssa. Joo. Findin reidi. Alkaa oikeastaan aika pimeä. Hyvä puoli tässä on se, että tuskin kenelläkään Night Visionia, koska me aloitettiin päivällä. Niin, ellei joku oikeesti pelannut tämän varaa vittua. Niin. Odottaa, tulee pimeät kellä mulle ja Night Visionia, että sitten tulee hähää. En mä usko. Tää on aika huono tuuri. Sitten ollaan kyllä ansaattukin. Jos se silti sitten oikeassa. Siellä voi olla vielä skäveä, mutta me ollaan menossa. Täytyy olla tarkkana sitten. Siellä on myös yksi safe ja yksi tuppeli, mistä voi saada sen teekannu. Ja siellä on yksi medpack, mistä sä voit saada morfiini. Joo. Nyt toivotaan, ettei me juosta kenenkäänkaan ristiin. Joku pelaaja voi juosta resortin nyt extractille. Ja me taas juostaan niinku ristiin sitä. Extractia vasemmalla ja resortti oikealla. Joo. Kyllä vähän hengähtää. Tässä on vielä tämmöstä vähän suojaa. Joo. Jos näet ton pallon tuomalla sinne menossa. Edes. Noin pitkälle. Joo. Kui iso mappi tää on perkele. Tää on aika iso.
tykkää siitä. Joo. Ja siis mä omalla tavallaan tykkään niistä mapista. Ja nykyään tää on siistiä, kun täällä on scab-bossi kans, niin sitä ei oo niin tylsää, että on paikkoja, missä se pitää oikeesti katsoa sitä, että voisko se olla siinä spawnina. Ja jos on, niin sit se on tosi paha paikka. Joo, kun se on harvemmin yksi. Jep. Joo, siellä on kaksi kaardia. Mikähän scab-boss jäi ja se oli, niitä oli vittu 4 tai 5. Joo, Reshalalla on 4 kaardia. Se on siellä customsissa just. Joo, just siinä yhdessä talossa. Nyt kuunnellaan, onks taas käydä. Se on varmaan haulikkomaista. Joo. Ei ainakaan kuulosta, että olisi. Se sun signaali on toi tolppa tossa. Okei. Okay. Mä kerron, jos mä kuolen tänne ylös. Noniin, subtack complete. Hyvä. Tää ylhäällä olevaa luutattu. Tiedätkö mitä? Löyty. Ja tiedätkö miten? Äijä oli heittänyt se maahan. Se ei ollut ottanut sitä mukaan. Vittu. Kyllä. Nyt meidän täytyy päästä hengissä. Nyt täytyy päästä hengissä. Okei, missä sä oot? Mä otan sisällä. Mä otan sisällä. Mä luuttaan vielä tuffeni. Ei ollut taas medpackissa sitä sun juttu. Joo. Onks täällä mitään mulle luutattavaa? Mulla on aika tyhjä siellä. Ei, ei oo. Voidaanko me pilis juosta pois? Täällä on lunchbox. Sen mä oot. Me pöydän. Ja peace. Let's fucking leave this place. Ruokaa ainakin löyt. Joo. Joo, ei. Nyt keskitytään vaan extractaa. Hyvä please on mun puolella. Tiedätkö, että no. Mä no ei ne muut playerit nää meidät paremmin. Joku ampuu. Joku ampuu vasemman. Mä keskityn vaan juokseen vittu. Kohan vähän himmaillaan. Joo, mä menen tähän makaan tähän puskaan, että saa täytä. Tuohon viereen. Ai vittu. Noni. Olisiko molemmille questi? Ois. Mun pitää molempia survaiva. Ja hengästä. Ihan lähellä on extracti. Ei ole onneksi ihan niin aukeella paikkaa. Niin. Vasemmalta yleensä voi tulla pelaajia tuota seinää pitkin. Ja tässä voi olla scavi. Siinä on scavi. Mä menen extractille, mä en jää ampu. Niitä meni. Tapasa. Voi. Tänne kulmaan, tähän kulmaan vaan makaamaan. Tähän kulmaan makaamaan. Kaksekka, me. Yes! Kamu. Ai vittu. Tää oli hieno maa. Ollus lää paskaa ja heittänyt, tiiäks, lattia. Vittu. Huhu. 4 000 expaa kivi. 7 kävi. Mä saan ketään vissiin tapettu. Joo. Ei kun 1 kävi. Joo. Niin tapoihan, joo, se yhä hemma tapoja. 10 800 mä olisin tarvinnut muutenkaan enää. GG. GG.